Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Original Cast 83-2. Tänään meillä on vieraana vähän erikoismiehiä. Topi Huhtala, joka on palvellut aika pitkänkin aikaa Ukrainassa vapaaehtoissotilaana. Ja tänään Topi on tullut tänne meille studion kertomaan vähän omista seikkailuista, valinnoista ja millaista on olla sodassa. Tervetuloa Original Cast-haastatteluun, Topi Huhtala. Kiitos oikein paljon. Aloitetaan ihan vaan silleen perustietoa, että saadaan teikäläisestä vähän niin kuin perusihmisen mitat selville. Eli minkä ikäinen olet? Mä täytin justiin 29 vuotta. No niin, ehkä melkein sama ikävuotta ollaan. Ja, sä kävit armeijan missä? Kajaanissa, 1/18 jääkärinä ja siitä sitten valmiusyksikköön jääkärijoukkueeseen ja ryhmän johtajaksi. Joo, ja mitä sitten armeijan jälkeen, mitä sä teit elämälläsi? Millainen tilanne sulla oli, kun sota tavallaan, no ei syttynyt, se oli jo käynnissä, mutta niin kuin laajeni suuresti, niin missä olit silloin? No mulla oli sellainen tilanne, että mä olin Seinäjoella, asustelin ja tein töitä kattoalalla. Eli tein noita kattosaneerauksia työnjohtohommina. Ja ei mitään, sitten siinä niin rupesi vähän tympääseen homma, niin sanoin itteni irti ja rupesin miettimään, että mitä sen jälkeen teen, niin yhtäkkiä viikko sen jälkeen niin tuli Zelenskistä uutinen, että hän kutsuu ulkomaalaiset taistelemaan ukrainalaisten rinnalle. Ja lähdin sitten sitä, että miten sitä polkua pääsee kulkemaan, niin lähdin sitä selvittämään. Okei, aika mielenkiintoinen. Aika niin kuin tavallaan puskista. Oletko ollut muuten niin kuin nyt, nämä on tosi dajui kysymyksiä. Mä haluan vaan saada susta niin kuin sun tarinaa niin kuin persoonallisuutta mukaan, niin ootko tykännyt katsoa sotaelokuvia, ootko sotafriikki, ootko tykkäätkö historiasta, ootko ritari vai mistä se niinku sellainen, että koska sä sanot nyt, että tuli vaan kutsu, että lähdetään tuleeko jengi tähän sotimaan, niin ei kukaan normaali ei lähde, eli mikä kyllä sulla on siellä pohjalla se niinku kliekkinä? No mun ensimmäinen elokuva, minkä mä muistan, minkä mä oon koskaan katsonut, on Veteen piirretty viiva ja sitten tuo Pelastakaa sotamies Ryan. Ja lapsena myönnetään, että olen tykännyt leikkiä sotaleikkejä ja tälleen aikuisiällä niin historia on kiinnostanut niin kuin tosi paljon. Että koulussa, jos näistä lukuaineista jostakin, joissakin menestyi, niin se oli historia. Ja, että en myönnä, mutta kai sitä on vähän joku sellainen pieni sotahulluus aina ollut elämässä ja näin poispäin. Että kuin myös. Mä ihan samat leffat. Tiedätkö, ihan joku omaa tarinaa kuunnellut. Mutta pojat on poikia. Kyllä. Pojat on poikia. Ja sun syntyi sitten semmoinen joku kipinä, että sä lähdet vapaaehtoistaistelemaan. Joo, siis kyllä mua oli jo niin kuin armeijan jälkeen, niin mä olin niin kuin yrittänyt hakia noihin YK-joukkoihin, että niin kuin olisi niihin päässyt, mutta mä en päässyt niihin, ei tullut koskaan vihreää valoa sinne. Sitten mä olin tuossa päättänyt, olikohan tullut 2-5 mittariin, niin päätin, että jos 30-vuotiaaksi ei ole löytynyt sellaista omaa juttua, niin haan joko niin kuin korkeakouluun opiskelemaan tai sitten hankkiudun tuonne Ranskan muukalaislegioonaan. Ja sitten tuo sota syttyi, niin mä ajattelin, että no, tässä on justiin vähän aikaa sitten sanottu itse irti itsensä töistä, että olisiko tämä nyt se paikka, mihinkä mä isken, ja se oli se paikka, mihinkä mä sitten iskin. Enkä ole katunut päivääkään. Okei, no niin, tämä on hyvä lähteä tämä haastattelu käyntiin tuolla. Miten tämä prosessi sitten käynnistyi? Eli menit se internettiin, etit tietoa? Joo. Vai joo, kyllä internetistä luin sen uutisjutun ja jostakin mä sain sen tietoon, että niin kun pitää olla oman maan
Ukrainan suurlähetystöön yhteydessä. Ja mä soitin sinne, mä 3 päivää sinne yritin päästä läpi ja soittaa. Ja sieltä tuli sitten sellainen tieto, että niin kuin sieltä niiden Facebook-sivun kautta saa tällaisen hakemuksen tulostettua. Ja mä tulostin sen ja täytin. Siinä kysyttiin kaikki, niin kuin, että minkälainen sotilaspalvelustausta on ja mitä sä osaat. Ja mähän nyt sain laittaa sinne vaikka mitä, koska mä olin ollut valmiusyksikössä ja siellä opiteltiin melkein kaikesta tiedustelusta, panssarin torjunnasta, pioneerihommista, niin kuin oli kaikkia kurssia, helikopterin kanssa toimintaa, niin mä sain sinne aika vaikuttavan näköisen CV:n sitten itselleni, jonka mä sain pistää eteenpäin. Ja mä otin kuvan siitä mun täyttämästä paperista, lähetin sen annettuun sähköpostiin ja sieltä tuli 3 tunnissa tuli vihreää valoa ja mulle tuli tarkat ohjeet, että mitenkä mä voin saapua. Että riippuu, että mitenkä mä saavun Ukrainaan, että tuunko mä maateitse vai tuunko mä niin kuin lentäen Puolaan. Ja mä sain tarkat ohjeet, että mitenkä mä pääsen sinne kansainvälisen legioonan niin kuin rekrypisteelle. Okei, aika nopeat actioni. Ja tarkennatko vielä vuoden ja ajan, milloin sä saavut sitten Ukrainaan? Mä saavuin helmikuun alkupuolella saavuin Ukrainaan 2022. Okei. Ja olisiko ollut 5. päivä. Kuinka nopeasti sä siis lähit siitä? Mä olisin varmaan lähtenyt nopeammin, mutta mä uusiin kato passin, niin siinä meni 2 viikkoa. Niin mä sain sen 2 viikkoa sitten siinä vähän miettiäkin, että niin kuin lähdenkö vai enkö. Ja kyllä mä joka päivä kysyn itseltäni, että onko mä aivan varma, että mä haluan lähteä. Ja kyllä mä joka päivä annoin itselleni epäröimättä sen vastauksen, että kyllä mä lähden. Että 2 viikkoa siitä, kun tuli se uutisjuttu, että Zelenski kutsui ulkomaalaisia taistelee ukrainalaisten rinnalle, niin 2 viikkoa siitä niin meikäläinen oli Ukrainassa. On se hurjaa. Okei, sä saavut Ukrainaan. Mikä on sun ensi kosketus? Mihin sä saavut, kun sä tuut sinne jokin turvatalolle vai rintamalle, vai mihin sä niin saavut ja miten se tapahtuu aluksi? Mä saavuin, aluksi meidät kuskattiin sellaisilla vanhoilla sprinterin pikkubusseilla, niin meidät kuskattiin tuonne ihan siihen rajan lähettyviin joku koululle. Sellainen vanha homehaisi ja vessa oli sellainen, että oli pelkkä reikä maassa ja oikein sellainen neukkutyyppinen joku tällainen kunnan rakennus. Ja siellä me oltiin sitten 3 päivää ja meidät haastatteli majuri ja mukin meinattiin vielä passittaa niin kuin takaisin, että kun ei ollut taistelukokemusta ollenkaan. Mutta mä sain sitten puhuttua itteni niin, että mä oon se mies, joka menee tonne ja mä tiedän kyllä, mihinkä mä niinku kirjaudun, vaikka mulla ei ollut niinku mitään hajua. Ei kukaan voinut tietää, että mitä se on siinä vaiheessa, kun ne niinku sinne on menossa. Ja mä sain sitten siltä majuriltakin vihreää valoa. Ja siinä me oltiin 3 päivää ja 3 päivän jälkeen meidät siirrettiin sinne Javoriviin. Siellä oli 2 päivää ennen ollut se pommitus, mistä oli uutisiskin paljon juttua. Niin sieltä Javorivista me haettiin vähän varusteita ja sitten siitä jatkettiin matkaa Rivneen. Ja siellä oli niin kuin se kansainvälisen legioonan tukikohta sellaisella isolla sotilasalueella. Okei. Sä saavut sinne sotilastukikohtaan. Ootko sä tavannut jo suomalaisia muita tässä paljon? En ollut tässä vaiheessa tavannut kuin yhden suomalaisen. Ja ihan niin kuin sellaisessa tilanteessa, että mä olin tekeis 2 justiin tähän edellä mainittuun reikään lattiassa, ja mä tulin ulos sieltä vähän kompuroitten, niin mä sitten törmäsin siinä sellaiseen suomalaiseen mua muutaman vuoden nuorempaan äijään, ja sitten sanoin sille varmaan ekat sanat oli sille, että perkele, että suomalainen, ja se oli sille, että no niin vittu on. Mutta hän oli ensimmäinen, kyllä, ja tämä oli ensimmäisen niin kuin suomalaisen kohtaaminen Ukrainassa, ja sitten meidät siirrettiin, meille tehtiin jo ryhmä valmiiksi siellä koululla, missä me oltiin, ennen kuin meidät kuljetettiin Rivneen. Mutta sitten kun me päästiin sinne Rivneen, niin me
yksi yö nukuttiin siinä meidän ulkomaalaisessa porukassa, ja sieltä tulikin sitten suomalaiset hakemaan meidät, että te tuutte meidän kanssa tänne näin. Ja meitä oli arviolta sellainen 15-17 suomalaista silloin siinä aivan aluksi. Okei. Ihan hyvän kokoinen pikku joukkue. Joo, meitä oli joukkue suomalaisia, ja sitten siinä oli loput täytettiin ulkomaalaisilla. Joo. Millaista se sitten on? Sä oot siinä, sä oot saanut varusteet, sulla on kaikki, niin onko teillä niin kuin vuoroja aina, että nyt sä oot vaikka 2 päivää tai päivävuorokauden tehtävässä, tai miten se niin kuin organisointi niin kuin tapahtuu? No meillä oli aivan aluksi siellä Rivnessä vielä, niin sehän on niin kuin Lvivin ja Kiovan niin kuin siinä puolesvälissä, että se eka viikko oli silleen, että aina kun kuului ilmahälytys, niin mentiin poteroihin ja niissä saatettiin olla 2-3 tuntia ja sitten vaan niin kuin päivisin treenattiin sillä porukalla ja odotettiin sitä, että koska me niin kuin lähdetään, oli sellaista latautunutta jännitystä, että koska sinne niin kuin rintamalle lähdetään. Mutta me ei niin kuin oltu silleen niin kuin tärinä siitä, koska me tajuttiin se, että kyllähän meidän pitää niin kuin treenata tällä meidän porukalla, että meistä on jotakin hyötyä niissä taistelutehtävissä, että ei me nyt voida lähteä soitellen sotaa, koska sieltä oli aiemmin lähtenyt porukkaa soitellen sotaa, ja yksikin linja-autollinen belgialaisia, niin kun ne oli mennyt Kiovaan, niin ne oli ammuttu tankilla se linja-auto ihan pillun päreiksi sitten, ja sieltä oli 3 selvinnyt, niin se rupesi sitten niin kuin siellä muittenkin niin kuin muukki rupesi tajuamaan se, että kyllähän meidän pitää treenata ekaksi näillä meidän porukoilla, mitä meillä on. Ja meitä oli 2 pataljoonaa silloin. Siellä meillä oli alfa-porukka ja sitten bravo-porukka. Ja alfa-porukka, niin kuin, niillä oli äidinkielenä niin kuin espanja. Ja sitten tällä bravo-porukalla niin oli englanti. Ja me niin kuin treenattiin paljon yhdessä ja erikseen ja me oltiin joku sellainen kuukausi siellä Rivnessä. Ja sen jälkeen meidät lastattiin sellaisiin, oli vanhaa sprinteriä, kaikkia hiluksia, pajeroa, mitä nyt nettiauto halvimmista löytyy, niin sellaista autoa. Ja meidät pakattiin koko pataljoona sellaisiin, ja me lähdettiin sellaisessa isossa autokolonnassa ajamaan ekaksi Kiovaan. Me oltiin Kiovassa 1 yö. Ja sen jälkeen meidät siirrettiin Harkovaan. Ja Harkovassa me sitten niin kuin oltiin siinä lähellä niitä niin kuin linjoja sitten. Ja siellähän vasta, niin kuin, siellä sitten kun oltiin siellä Harkovassa, niin siellä rupesi porukalla jo ennen kuin mitään oli edes tapahtunut, niin rupesi vähän kuupa menee jumiin. Ja me rupesi tajuamaan sen, että tämä on niin kuin, että ei tämä olekaan mitään leikkiä. Että se... Miten tarkoittaa, että kuuppajumi, eikä kerro meille? Elikkä oli vähän niin kuin tultu silleen, että ei ehkä tiedetty, että mihinkä sitä ollaan kirjauduttu. Että paljon porukkaa irtisanoi sopimuksensa ja lähti sitten niin sanotusti maitojunalla kotia, mitä mä en tuomitte ollenkaan, varsinkin kun on vapaaehtoisena. Totta kai jokainen saa omalla elämällä tehdä mitä haluaa ja jos sitä ei halua riskeerata tuolla, niin totta kai silloin lähtee kotia. Kyllä mäkin tuossa vuoden aikana, niin kyllä mä monta kertaa ajattelin, että lähden kotia, kun tämä homma on valmis. Mutta sitten aina kuitenkin jäin ja olin sen vuoden verran siellä. Eikä koko ajan oli sellaisia, no ihan eri asia armeija, mutta kyllä mä muistan armeijaskin oli sellaisia hetkiä, niin kuin, että ei vittu mikä tätä. Joo, niin, kyllä. Jotenkin voisin vähän kuvitella tuolla pitkä leirillä. Mutta verrattavissa. Niin vähän semmoista, niin kuin, että joo, hohoja. Verrattavissa. Joo. Että haluu jo kotiin. Koti-ikävä vähän. Niin kuin joo, se, kyllä. Se, niin kuin, paska kyllä. Osuu tuulettimeen, niin kyllä siitä tulee koti-ikävä kaikille enemmän tai myöhemmin. Kyllä. Okei, okay. Mitkä oli pahimpia semmoisia tilanteita, kun että sulla tuli sellainen fiilis siellä pitkin vuotta esimerkiksi, että onko se sitten, että ystävä kuolee tai että olette niin epämukavissa no olosuhteissa ei, vai? Niin kuin sellaiset mukavat olosuhteet ja ystävän kuolemat, niin ne oli aika arkipäivää siellä, että ja se ystävän kuolema, se oli
varmasti tosi, se oli helppo käsitellä, koska kaikki ne mun läheiset ystävät, niin ne oli vapaaehtoisena siellä. Ja se on vapaaehtoisena taistelijana, se asentoituminenkin siihen sotaan on varmasti aivan erilainen kuin joku sellainen, joka sinne on niin sanotusti pakotettu. Että mä uskon, että mä selvisin aika hyvin niin kuin justiin pääkoppanikin kanssa sen osalta, että mä olin vapaaehtoisena siellä. Ja mä monta kertaa toistelin itselleni, että vittu itse halusit tulla tänne. Että vähän sellaista itsensä prepraamista, mutta kyllä ne niin kuin, silloin kun sitä mietti, että vittu mä lähden kotiin täältä, niin ne oli ne kun joutui väijytettävä, kun olit itse väijytyksen kohteena. Kerrankin oli sellainen niin tilanne, että suoraan edestäpäin ampui vihollisen taistelupanssarivaunu meitä kohti ja sitten 90 asteen kulmasta sivusta ampui vihollisen panssarivaunu meitä kohti. Ja ne ampui niin ristuksen kaukaa, että niitä ei oikein niin kuin saatu heti selville, että mistä ne ampuu. Ja mikä tarkoittaa sitä, että me ei päästä vaikuttaa siihen. Ja sitten se tilanne vetää, kun mäkin olin ryhmänjohtajana, niin se tilanne vetää sen pakan todella sekavaksi ja sen porukan sekavaksi. Niin sun pitää ekaksi siinä niin kuin saada se porukka kasaan ja sen jälkeen vasta sä pystyt niin kuin lähteä sitä tilannetta ratkomaan mahdollisesti parhaalla tavalla. Ja sun pitää koittaa ajatella se silleen, että kaikki pääsee tästä tilanteesta pois niin kuin hengissä. Eikä painettakin sulle alkoi kertyä vastuuta, että sä olet niin kuin ryhmäjohtajana siellä sitten jossain vaiheessa? Mä olin loppujen lopuksi niin kuin aivan täysin. Mä olin silloin, kun me oltiin siellä muukalaislegioonassa, tai kansainvälisessä legioonassa, niin mä olin joukkueen varajohtajana siellä. Mutta sieltähän me sitten lähdettiin pois ja meitä sellainen pienempi suomalaisporukka, mukaan lukien minä, niin me päästiin tuohon erikoisjoukkojen alaisuuteen. Ja sitten meitä oli sellainen 12 hengen ryhmärämä, jonka ryhmänjohtajana mä toimin. Ja siinä oli minä ja 3 muuta suomalaista. Ja sitten siinä oli justiin Jenkkien Airborne-miestä entistä ja Blackwaterin miehiä, yksi englantilainen sassi. Niin kuin tällaista oikeasti ammattisotilasta mukaan lukien me suomalaiset nuoret varusmiespalveluksen käyneet. Okei, eli te sitten olette vielä Ukrainan erikoisjoukkojen alaisuudessa. Joo, kyllä, ja se erikoisjoukot on niin kuin tiedustelupalvelun alaisuudessa. Okei. Mutta millaista se on? Eli kun te menette tehtävälle, niin kauan te niinku ootte siellä tehtävällä ja mitä sitten niinku tapahtuu? Et kerro meille tavasta, niinku, jos poissuljetaan se, mitä siellä tehtävällä tapahtuu, niin millainen se sykli tavallaan sodassa on? Onko teillä vapaa-aikaa siellä? Onko teillä jotain niinku lomia tai miten se tapahtuu? Joo, eli se meidän rakenne siinä on sellainen, että siihen meidän joukkueeseen kuuluu niin kuin 3 ryhmää, meidän ryhmä ja 2 muuta ryhmää. Ja se vaihteli niin, se oli 10-15 henkiä. Ja me ei koskaan toimittu, niin kuin ne ryhmät ei toimittu yhdessä, vaan me toimittiin aina erikseen. Ja meidän niin kuin, se komentaja istui Kiovassa ja se sai niin kuin, pyynnön joltakin kenraalilta tai joltakin tällaiselta komentajalta, että tänne tarvitaan erikoismiehiä. Ja se sitten päätti, että kuka tästä meidän 3 ryhmästä lähtee. Ja yleensä se, mihinkä meitä pyydettiin ja mitä meidän käskettiin tekemään, niin ne oli niin kuin väijytyksiä ja tiedustelua. Tai sitten niin, kuin, niin sanotusti vihollisasemien niin kuin tuhoamista yöaikaan. Että sitten kun aamulla alkaa suurhyökkäys, niin siellä linjoissa on heikkoja kohtia, mistä pääsee helposti läpi. Ja nämä tehtävät kesti, niin kuin nämä meidän annetut tehtävät kesti siitä 2 päivästä, ehkä jopa 7 päivää. Mutta sitten sen jälkeen me päästiin aina ottamaan vähän taaksepäin ja päästiin lepäämään ja käymään suihkussa ja niin harjoittelemaan sillä meidän porukalla niin kuin mahdollisia seuraavia tehtäviä. Kuinka useasti näitä tehtävät tulee, että sä oot viikon tehtävällä, 5 päivän tehtävällä, niin tuleeko seuraava viikon päästä vai 2-3 päivän päästä jo? Ei koskaan tiennyt, mutta meillä oli pari kertaa, niin meillä oli niin kuin sellainen pitempi viikon parin loma,
että päästiin pois sieltä taistelualueelta ja päästiin ottaa rennommin, pääsi vähän ravintolaan syömään rauhallisempaa alueelle ja niin kuin sellaista pyrkiä siihen niin kuin normaaliin elämään. Oliko se normaali vai oliko teillä aseet mukana, kun te lähditte johonkin ravintolaan? No kyllä se oli normaalia. Että esimerkiksi Kiovan alueella, niin siellähän oli pimeät baarit auki ja ravintolat kukoisti asiakkailla ja naiset kulki pienissä hameissa. Että kyllä siellä oli ihan normaali elämä Kiovassa sitten jo siihen aikaan. Että me toimittiin sitten pääasiassa niin kuin Etelä-Ukrainassa tällä meidän porukalla, eli Zaporizhia ja Hersonin alueella. Joo. No, mikä sai sut sit yleensä pysymään siellä, kun sä menit sinne? Niin oliko sulla joku määräaika, että sä oot niin pitkä, kun sota loppuu? Tai vai meneekö jossain jaksoissa jotenkin joku sopimus, että oot 3 kuukautta tänne kerralla? Vai ootko sitten ihan niin kuin vapaasti, että sä oot just niin pitkä, kun haluat, lähet, kun tekee siltä mieli, että mikä sut niin kuin piti siinä aina, ja miksi se oli niin kuin vuoden mittainen? Joo, mutta mä niin siellä aina kirjoitettiin 3 vuoden sopimus. Se oli kaikille sama. Se oli ulkomaalaisille ja ukrainalaisille aina sama. Mutta ulkomaalaisilla siinä oli sellainen porsaanreikä, että halutessaan yhteisymmärryksessä komentajan ja niin kuin lähimmän esimiehen kanssa, niin se sopimus pystytään purkaa. Ja se, mikä mun piti tuolla niin kauan, oli niin kuin mun alaiset. Mä tunsin, että mä oon niin kuin vastuussa niistä. Et se oli se mun suurin syy, minkä takia mä olin siellä sen vuoden. Jäikö ne alaiset henkiin vai miksi se muuttui? Jäi, mutta loppujen lopuksi kaikki sitten rupesi, kun sota rupesi muuttua enemmän sellaisesta liikkuvasta sodasta niin kuin pelkäksi asemasodaksi. Ja me puhuttiin siitä monta kertaa, tätä voi sanoa tekosyyksi tai maalaisjärjeksi, mutta kun meillä ei ollut oikein enää muuta tehtävää siellä kuin että me oltaisiin menty makaamaan poteroihin ja juoksuhautoihin ja otettu tykistä tulta niskaa, niin me sitten ajateltiin siinä, että tänne jos kuollaan, niin menee hyvät miehet hukkaan, että nyt on meidän aika poistua täältä, että me ollaan nyt annettu se, mitä meillä oli annettavaa. Okei, eli tuli semmoinen satisfaction, tai tein oman velvollisuuteni, oman osuus tehty. Kyllä, sellainen tunne, että pystyy olemaan niin sanotusti itsekkäästi sanottuna, pystyy olemaan ylpeä itsestään, niin se tuli täytettyä sitten. Kuinka paljon Suomen varusmiespalvelu auttoi, kun sä sanot, että sä olet niin kuin ammattisotilaiden kanssa, erikoismiesten kanssa, niin, kuin, niin missä tasossa sä näit teidät Suomen varusmiespalveluksen käyneet niin kuin taido, ja pärjäskö siellä alussa? Kyllä tuollaisessa sodassa niin suomalainen, no mä oon kuvaillut tämän silleen, että suomalainen äijä, joka on käynyt 5 vuotta varusmiespalveluskoulutusta, niin se on paljon osaavampi sotilaana kuin vaikka joku Amerikan merijalkaväen mies, joka on palvellut 3 vuotta ja ollut jossakin Afganistanissa tai Irakissa. Tää? Vielä komennuksella. Oikeasti? Joo, ja voin sanoa, että ihan niin kuin käsi sydämellä. No nyt sun pitää vähän perustella, kerro enemmän, miksi, miten? No esimerkiksi jenkithän, niiden taistelutaktiikat turvautuu ihan täysin niin kuin siihen, että niillä on ilmaherruus ja maaherruus, ja niillä on niin kova luotto siihen niiden niin kuin voimaan. Mutta Suomessa sitten harjoitellaan siihen, että ollaan altavastaajia. Ja tuollahan ollaan niin kuin jatkuvasti altavastaajina. Ja jokainen suomalainen sotilas saa koulutuksen esimerkiksi panssarintorjunta-aseiden käyttöön ja taisteluensiapuun, mitä ei Amerikassa mun tietääkseni kaikki niin kuin sotilaat saa. Että Amerikassa se sotilaan koulutus on sitä, että jos sä oot kiväärimies, niin sä oot kiväärimies ja sä saat käyttää sitä kivääriä. Mutta siinäpä se. Ja paljonhan näkee niin kuin esimerkiksi amerikkalaisissa sotaelokuvissa, jos jotakin kaveria ammutaan jalkaan, niin heti ollaan huutaas vaan lääkintämiestä. Ja olen esimerkiksi nähnyt taistelukentällä sellaisia haavoja,
tai sirpalehaavoja, mitä on yritetty niin kuin korjata kiristyssiteellä silleen, että se kiristysside on laitettu sinne haavan sisään. Mikä on väärä tapa käyttää sitä. Okei, eli kokeneetkaan Amerikan meriaikaväen sotilaat, niin no silti. Tai onko se sitten vaan sitä, että se niiden taistelustrategia on ja toimintatapa on niin erilainen? Se on niin erilainen, että suomalaisen varusmiehen, mitä sille on koulutettu, niin se on niin kuin nenäpäähän se taistelu opittuanne. Ja Suomessa on se, että miestä ei jätetä ja kaverin tulee kyllä osuma, niin sä autat sen siitä, etkä vaan huuda medikkiä ja jatka eteenpäin ja näin. Että... Kyllä. Mistä maista sä kaikkiaan tapasit muita sotilaita? Näet sä ihan niin kuin ympäri maailmaa vai minkä maalaisten kanssa olet eniten tekemisissä? No oli Etelä-Koreasta oli porukkaa, Japanista oli porukkaa, sitten Etelä-Amerikasta oli todella paljon porukkaa. Saksasta, Puolasta, Liettuat, Latviat, Englanti, Amerikka, ihanpa melkein mistä vaan. Että vaikeampi olisi ehkä niin kuin luetella maita, että mistä siellä ei olisi ollut porukka. Okei. Miten teitä otettiin vastaan niin kuin siellä Legionassa, Ukrainan armeijan sisällä tai esimerkiksi lomilla? Kun te menitte lomille, niin joo, miten teitä kohdeltiin siellä? Oletteko tosi tervetulleita vai katsottiko teitä vähän sellainen? Tosi vaihtelevasti, että niin kun oli paljon sellaista porukkaa, että, joka niin kun ylisti ja niin kun piti aivan niin kun sellaisina supersankareina, mutta sitten oli paljon myös sitä, että sellaista, että mitä te tänne tuutte meidän sotaa, niin kun, että me ollaan sodittu niin kun täällä jo monta vuotta, että niin kun, mäkin kun tein paljon koulutushommia siellä, niin siellä oli aina joitakin sotilasyksiköitä, että se oli vähän se asenne silleen, että älä opeta isääs nussimaa tyylillä, koska ne oli jo 2014 vuodesta asti niin kuin käynyt sitä sotaa siellä. Okei. Entä siviilit? No siviilit oli kyllä, niin kuin, kyllä voisi sanoa, että pari kertaa joku yritti soittaa suutansa, mutta senkin antoi vaan olla, mutta lähtökohtaisesti siviilit oli tosi vastaanottavia ja aina kun kävi jossakin huoltoasemalla tai tälleen, niin siitä joku isäntä tai ukrainalainen isäntä tai emäntä osti sulle niin kuin kartongin tupakkia ja löi sen käteen. Että. No, toi on ihan kiva puoli, pieniä lisää. No, joo. Mitä? Työsuhde etu. No, miten kun yritän vaan heistää omia armeijakokemuksia, saat leireen, saat sen, tiedät, sen kahvikupin tai saat sen korvapuustin siellä. Ne on tosi arvokkaita. Ne, mitä on sun semmoisia, niin kun siellä Ukrainassa, kun sä olit, niin mitä sä näet semmoisena, niin että oi, toi on nyt niin jumalta nektari, kun mä saatan vesipullon tähän tilanteeseen tai jonkun kalja, tai mitä tällaisia asioita oli? No, kyllä se oli, kun sä oli satanut viikon putkeen ja sä olit ihan läpimärkä ja sitten niin joku sellainen maapuskamummo ryömii sieltä perunakellarista ja tuo sulle purkin suolakurkkuja ja sitten kimpaleen sellaista sianrasvaa ja niin keitettyjä kananmunia, niin kyllä ne oli niitä Ei kuulosta yhtään hyvälle, mä pidän tätä oksennut samaan aikaan, tiedätkö? Joo, että ne otti silleen näin ja sitten kipitti äkkiä johonkin turvaan syömään niitä, että kyllä ne oli niin kuin aivan mahtavia tilanteita siellä. Joo. Kun olit kuitenkin sen 4 päivää jo vetänyt jotain kuivalihakundin lihaa ja puolalaista energiajuomaa, niin sellainen ruoka oli ihan tervetullut. Miten kun me normaalit siviilit, kun me nähdään sotaelokuvia, ihan tuntemattomassa sotilas lähtien, niin siellähän niin kun on sitä komediaa, huumoria, vitsejä, vaan vissiin pitääkseen järkeä päässä, niin oliko siellä sitten semmoista läpäheittoa ihan tilanteessa lähtien, niin kuin taistelutilanteessakin, tuleeko siellä välillä läppätilanteessa, ja oliko ne ihan pimeitäkin juttuja sitten välillä? Kyllä se kuule lesti siellä lentää, ja se on joskus ihan pimiää, että ei sitä niin kuin itsekin niin kuin miettii, että jos itse olisi ulkopuolinen, niin olisi aivan silleen huulipyöriänä tai kauhia, mutta kyllä se on vaan, se huumori on tosi tärkeä osa niin kuin sitä taistelua ja sen taistelutilanteen jälkeenkin, että se psyykkinen niin kuin hyvinvointi on tosi riippuvainen siitä, että miten se porukka heittää läppää.
läppää ja minkälaista se huumori on. Ja se on tosi sellaista härskiäkin sitten tuollaisissa tilanteissa. Et siellä saattaa olla, että joltakin on lähtenyt polvesta alaspäin jalat irti ja joltakin niin kuin ihan puolitutultakin ja siitä sitten heitetään läppää. Että totta kai, niin kuin, että tämä on kanssa mukana heittäisi läppää, niin, tämä tuttu tietenkin siitä. Että, joo. Mun isovaari oli siis sodassa, niin hänellä oli kamera siellä mukana. Siinä on aika kova juttu. Niin kun mä täytin joku 15 vuotta, niin mun vaari näytti ne hänen isänsä sotakuvat mulle. Niin oli siellä aika pimeitä juttuja kanssa, tietsä, kun niin kun ne oli lasketellut jäätyneellä ryssillä sieltä, tietsä, pulkkamäkeä sun muuta. Niin mä mietin, että oliko siellä, tai tapahtuiko siellä enemmän, ei tarvitse sanoa, mutta joudutko todistaa jotain tosi pahoja vääryyksiä, niin kuin oikeasti vääryyksiä, niin kuin siviileiltä otetaan jotain, mitä ikinä. Et oliko siellä semmoista, niin kuin on sota, mutta oliko se täysin sellaista niin kuin sivistynettä sotimista, vai oliko siellä sellaisia eläimellistä meininkiä sitten kanssa? Oli paikkoja, jossa se oli niin kuin eläimellistä, ja mä en tiedä, että onko edes sellaista kuin sivistynyttä sodankäyntiä, että niin oli paikkoja ja yleensä sä tiesit, kun tiettyjä joukkoja oli ollut jossakin alueella, niin sä osasit odottaa, että niin kuin esimerkiksi kotieläimiä oli niin kuin kohdeltu tosi kaltoin ja siviilejä ja sitten niin kuin ihan järkyttäviä kokemuksia, että joltakin isännältä oli saatettu leikata molemmat kädet irti sen takia, kun se ei ole kertonut, että missä ukrainalaisia on. Mutta se yleensä sen niinku tiesi, että tällaista on mahdollisesti niinku vastassa, kun tiedettiin tiedustelutietojen perusteella, että siellä on tietty sotilasjoukko ollut. Joo, saitteko te itse vankeja ikinä? Joo, kyllä meillä oli niin tai meidän tehtäviin kuului myös niinku vankienotto silloin tällöin, mutta yleensä kyllä tuli käsky ylempää, että niinku vankeja ei oteta. Ja eikä me siihen kyllä sitten tilaisuutta annettukaan, että niin kuin olisi edes voinut jäädä vangiksi. Että paljonhan meillä oli se homma sitä, että mentiin pimeän turviin ja meillä oli pimiänäkölaitteet ja vähän sellaista hys-hys-hommaa. Joo. Että mennään sinne ja silloin ollaan onnistuttu, kun kukaan ei tiedä ennen aamua, että me ollaan edes käyty täällä. Okei. Eli vähän tuommoista kommandomeininkiä sitten. Tykkäsit siitä? Kyllä. No, valehtelisin, jos sanoisin, että en tykkäisi. Että kyllä mä siitä tykkäsin ja mä rakastin niin kuin sotilaana olemista yli kaiken. Ja mä olin niin kuin todella hyvä siinä, mitä mä tein. Niin kyllähän siitä tykkää. No, mä niin kuin sain sellaisen käsityksen tässä, että, niin kuin, että, ja varmasti kuulin, että sä olit hyvä siinä, mitä sä teit. Sä olit siellä aika pitkään, sä viihdyit, sä etenit, sä koit näin, teit asioita, mihin muut ei. Niin saa sellaisen käsityksen, että sä tosi paljon tykkäsit. Oliko ikinä, kun sä olit vapaaehtoissotilas ja tehän, saatte sanoa, että mä en lähde tuon tehtävälle. Saatteko sä sanoa näin, koska te olette vapaaehtoissotilas? Joo, saadaan. Oliko paljon sitten, että ylempää tulee komento, että hei, menkää tuonne, tehkää näin. Ja te olette sitten sillä lailla, että ei kyllä lähdetä. Pari kertaa oli sellainen tilanne, että kun ukrainalainen joku upseeri antoi jonkun tehtävän, niin ne halusi lähettää meidät niiden omilla tiedustelutiedoilla niin kuin siihen tehtävään. Ja mä aina vaadin sen, lähtökohtaisesti aina vaadin sen, että me saadaan itse suorittaa niin kuin oma tiedustelu. Ja jos siihen ei suostuttu, niin silloin sanottiin, vihellettiin aika lailla niin kuin pelipoikki. Koska sekin oli siitä, että me oltiin opittu se, että koska meidät oli ja muutama kerta lähetetty sellaiseen niin kuin NS-helppoon tehtävään. Ja sitten tilanne on se, että me ollaan nokat vastakkain niin kuin 12 äijällä niin kuin 100 äijää vastaan. Että niin kuin sieltä lähdettiin niin kuin häntä koipien välissä aina pois sitten. Niin se oli... Saatteko te reklamoida ikinä siitä, että te sanoitte, että siellä on 10, mutta siellä on 150 äijää. Haastakaa nyt. Joo, kyllä siitä oli puhetta ja niin kuin sitten, että... Ja aina niin kuin, sekin oli tosi iso niin kuin ongelma, että
niin kuin ukrainalaiset upseerit jätti tosi paljon asioita kertomatta. Ja se oli niin kuin, voidaan puhua ihan siis, täydestä. Mitä asioita? No esimerkiksi puhuttiin, jos meidät lähetettiin vaikka taistelupanssarivaunun tuhoamistehtävälle, niin meille lyötiin niin yksi niin kuin tällainen N-lavi käyttöön, millä me saadaan se tuhota. Niin sitten loppujen pelissä siellä onkin niin kuin 4-5 taistelupanssarivaunua. Ja okei, kyllähän me voitaisiin se yksi siitä tuhota, mutta kun me se yksi tuhotaan, niin ne 4 muuta, niin ne rupeaa sitten katselemaan, että missä me mennään, niin siinä ei oikein mitään järkeä. Ja kyllä me niin kuin nautittiin tällaisesta, varsinkin loppu, se viimeinen puoli vuotta nautittiin ihan täydestä niin kuin luottamuspulasta niiden ukrainalaisten upseerien kanssa, että se oli myös psyykkisesti tosi raskasta. Okei. Joo, ei yhtään kuulosta silleen kivalle, että jos joutuu koko ajan miettimään, että no... Joo, ei, se ei, tuo kuvaa sitä hyvin, se ei ollut kiva. Joo. Se ei ollut yhtään kiva. Sodassa sä sait myöskin 14 vuoden vankeustuomio Venäjälle. Joo. Voitko kertoa meille tästä, että miten tämä tapahtuu ja mikä tämä juttu on? No siis, mähän niin kuin siis kuulin, mä olin justiin yövuorosta ja mä heräilin ja mä katson, että puhelimessa vaikka kuinka paljon viestiä yritetty soittaa ja sitten niin avasin näin päivän uutiset, luin niin katoon, että siellä on, että mun nimi korelee otsikoissa, että mut on etsintä kuulutettu Venäjällä. Ja sitten toimittajakin soitteli. Siihen otsikoissa on Toni, lukiko siellä otsikossa? Joo, oli ihan, että vapaaehtoisena Ukrainassa ollut Topi Huhtala, etsintä kuulutettu Venäjällä. Että. Ja siellä oli pari muutakin suomalaista taistelijaa. Ja sitten mä ajattelin, että no joo, että tuo nyt on vain joku tällainen propagandajuttu, että tuskin johtaa mihinkään, mutta ei siitä sitten mennyt kauaa, kun niin tuli sitten uutta tietoa. Mä sain kuulla senkin toimittajan kautta, että sut on tuomittu Venäjällä 14 vuoden vankeusrangaistukseen. Ja mä olin silleen, että no joo, selvä, että en mä oikein, ei tuomio ja tuo kyseinen tuomio ei aiheuta mussa oikein mitään pelkoa, eikä mä pidän sitä aika mitättömänä tällä hetkellä, että se nyt on siellä ja kai senkin voi CVC:hen laittaa, mutta aika enemmän siihen on huumorilla suhtauduttu ja aika hauskana pidän sitä, että sitten siinä oli vielä perusteltu, että mä olin niin kuin toiminut palkkasotilaana ja suomalaisjoukon johtajana 2022-2024, eli sielläkin on niillä väärää tietoa, että mä en ole edes ollut niin kauan Ukrainassa, että niillä oli tieto, että mä olin ollut 2 vuotta siellä, vaikka mä oon ollut vaan vuoden. Okei, ja missä se siis se lista, eikö sulla ollut joku lista, missä oli niitä nimiä? Joo, se oli joku, oliko se Venäjä joku sisäministeriö, joku etsintäkuulutuslista. Okei. Niin siellä oli ihan, siellä oli esimerkiksi tuo Viron tuo pääministerinkin nimi, että kyllä siellä on ollut ihan... Sä oot isojen poikien seassa, hei, ja nyt 3 sotilaissa tuohon, hei. Joo, kyllä siellä oli, että ihan... Mutta mä tosiaan ajattelin, että se jäisi vaan tuohon etsintäkuulutukseen. Se tuomio tuli sitten vähän yllätyksenä. No, että on vissiin sitten 14 vuotta. Että on vissiin Venäjälle lähdössä sitten turismi. No en ole nyt ainakaan... Siitähän mä oon vitsaillut, että vähän harmittaa, että ei voi lähteä Venäjään, vaikka katsoa Pietariin nähtävyyksiä, mutta... Ehkä mä nyt selviän tämän elämäni ilman sitäkin. Miten ne on muuten saanut sun nimen, Terse? Kai ne on mediasta sen löytänyt. Ja sitten kyllähän noita nimiä, noita vapaaehtoistaistelijoiden nimiä on niinku Ukrainan puoleltakin vuotanut Venäjälle. Joo, niin. Aivan. Joo, aika erikoinen. Että missään muualla saanut vielä vankeustuomia pelkästään Venäjällä? En ole vielä. Pyritään siihen, että saisikaan. No niin. Miten voi nykyään, jos joku tässä kuuntelijoista haluaa tukea teidän kaltaisia vapaaehtoissotilaita, onko teillä joku
niin kuin yhteisö, joku Facebook-sivu, mitä sinne yleensä ylipäätään tarvitaan, niin kuin miten ihmiset voi auttaa? No mä en tiedä tällä hetkellä tilannetta, että niin kuin, mitä siellä tarvitaan. Totta kai aina siellä on, mitä niin kuin mä tiedän, on silleen, että ajoneuvoja tarvitaan, taisteluvarustusta, totta kai tällaista niin kuin kulutustavaraa. Ja paras tapa, niin kuin, mitenkä on niin kuin tukea esimerkiksi rahallisesti tai materiaalisesti, on olla yhteydessä siihen YFF:ään, eli Your Finnish Friendiin. Ne niin kuin toimittaa sitten varmasti sen avun niin kuin sinne perille asti. Löytyy description boxista sitten. No. Sait sä itse tukea, kun sä lähit sinne, niin annettiin sulle kaikki varustukset sieltä Ukrainan puolelta vai menit sinne itse niin kuin jo liivien kanssa vai? No mulla oli aika hyvin siinä, että kun mä lähdin sinne, niin mulla oli justiin niin kuin liivi ja niin kuin liivi ja kengät ja kaikki tällainen, niin kuin, mitä saatan tarvita. Että sitten vielä siellä Ukrainan puolelle, kun mä menin, niin yksi jenkki antoi mulle niin kuin maastopuvun. Ja sitten armeijalta mä sain kypärän ja sitten tietysti aseen. Että mulla oli aika hyvä tilanne, että mun ei tarvinnut ottaa periaatteessa mitään muuta varustusta, muuta kuin se kypärä ja ase niin kuin sitten Ukrainan armeijalta. Tuliko mä sanon vain, jos tämä jotain sotarikoksia, mitä mä kysyn, mutta siis luuttasitteko sitä ikinä vihollisia? Ei, me ei luutattu, koska yleensä ne viholliset, mitä me nähtiin, niin me niin kuin varauduttiin aina siihen, että siinä on joku jekku. Että esimerkiksi jos venäläinen on kauan jollakin alueella, niin se tulo aika luovaksi ja se ansoittaa sen koko alueen. Että myös ruumiita hyödyksi käyttäen. Sitten jos tuli tällainen joku tuoretapaus niin kuin omalle kohdalle, niin totta kai katsottiin niin kuin taskut silleen, että onko jotain tärkeitä niin kuin dokumentteja tai jotain tällaista, jos aikaa oli. Mutta ei kyllä kajottu meidän porukalla koskaan niin kuin mihinkään henkilökohtaiseen omaisuuteen. Ei missään nimessä. Ei lähtenyt, kyllä nyt yksi Snickers-patukat ei se kuollut sitä enää tuossa. Kyllä varmasti Snickers-patukka olisi otettu, mutta niin kuin esimerkiksi jos oli jotain kelloa tai jotain korua tai tällaista kädessä, niin ei niihin kajottu. Onko se niin kuin rikos sodassa? Joo, kyllä. Ja se on sellainenkin, mä toitotin sitä alusta asti, että kohdellaan kuitenkin sitä niin kuin vihollista silleen kunnioittain, että niin kuin ei ruveta me törkyilemään. Että jos joku törkyilee, niin tehdään me nämä asiat silleen, että me voidaan olla niin kuin ylpeitä niin kuin sitten meidän tekemistä asioista, että ei ruveta niin sanotusti rottailemaan. No tunnetko olevasi jalommalla puolella, että rotta oliko vastapuoli sitten, oliko teillä sellaisia, että saatte tietää jotain, tai pilkkasko ne teidän kaatuneita ystäviä, niiden ruumiita jollain tapaa? Esimerkiksi siis, mä vaan sanon tämän, mä asun täällä Brasiliassa, ja täällä on Brasiliassa tuommoista niin kuin huumekartellisotaa Riossa ja faveloissa, missä poliisit ja erikoisjoukot menee sinne, ja sitten siellä on niitä huumemyyjiä, trafikkereita, ja ne taistelee, että se on niin kuin ihan arkipäivää täällä. Niin siellä tai täällä, niin ne poliisit kyllä, kun ne ampuu niitä gangstereita sinne, niin sinne ottaa aina niiden ruumiit, ja ne laittaa, ottaa niitä vaatteita pois, ja tunkee oman sormen niiden, tai ruumiin sormensa oma perseeseen ja kaikki tyhmiä asentoihin laittaa niitä. Täällä sitä tehtiin, mutta havaitsit tämän kaltaista siellä tai jotain muuta rohkeilua? Kyllä sitä tehtiin puoli ja toisi. Että niin kuin, kyllä siellä niin kuin, että tämä kuuluu siihen huumoriosuuteen, että tämä on sitä pimeät huumoria. Niin kuin, että no. Joo, mutta kyllä sitä tehtiin ihan puoli ja toisin siellä, että venäläiset teki sitä ukrainalaisille ja ukrainalaiset teki sitä venäläisille. Se on, jos multa kysytään, että kuuluuko se sotaan, niin kyllä se mun näkemisen perusteella, niin se kuuluu siihen sotaan. Joo. Joo, toi on vähän vaikeeta niin kun, ihmisen ymmärtää, joka ei ole niissä tilanteissa, mutta sitten kun sä tulit takaisin Suomeen esimerkiksi, niin huomasit se hetken aikaa, että sä käyttäydyt vähän niin kuin pimeästi tai että sulla oli vähän pimeämpää huumoria tai huomasit, tuliko siinä semmoisia niin kuin piirteitä, että nyt täällä nämä jutut ei olekaan enää ok tai tämän kaltaiset vitsit?
Ei ehkä tullut sellaista, mutta mähän olin ekan vuoden, kun mä tulin sieltä pois, niin mä olin tosi masentunut. Ja mä niin kun, no aika paljon niin kun lääkitsin itse itseäni alkoholilla tuossa noin vuoden ajan. Ja oli vähän kuuppa jumissa niin sanotusti. Mutta niin kun, ei kyllä itsellä kauheasti niin kun läppä lentänyt oikein mistään siinä. Että itsellä oli vähän se synkkä se paluu arkeen niin sanotusti, mutta se on nyt takana päin ja mulla on kaikki nyt niin kuin tosi hyvin elämässä. Että onko se sitten sitä, että sieltä sai niin, kuin niin paljon jännityksen tunnetta, adrenaliinia, sä oot koko ajan ääriolosuhteessa, ääritunteita tunsit, niin onko se sitten se, että tänne kun tulit normaaliin yhteiskuntaan, niin sä et enää saanut semmoisia ääripää, vaan se oli enemmän tasasta? Joo, ei, kyllä. Mä uskon, että se on se suurin syy siinä, mikä sen aiheutti sitten. Ja mä nyt en ole psykologiaa tälleen, mutta siis tälleen vaan kaverin miesmiehellä, niin se mitä sä sanoit tämän haastattelun ihan alussa, että sä et oikein löytänyt omaa juttua, kunnes sä löysit tämän, jos sä olit tosi hyvä. Nyt sulla taas ei ole sitä juttua, missä sä oot hyvä ja minkä niin kuin löysit. Niin ehkä tohonkin voisi auttaa, että sä löydät tästä siviilielämästä itsellesi jonkun jutun, joku uuden harrastuksen, on sitten baletti tai tenniksen pelaaminen tai salilla käynti tai mitä ikinä tiedät, tai, no. Tai sitten joku nainen tai mies, mikä ikinä onkaan, niin ehkä sun pitää vaan vähän niin kuin silmiä auki vaan, tiedät sä. Joo, ja kyllä mulla on nyt, mä oon löytänyt taas sen niin kuin intohimon ja sen niin kuin kunnianhimon, mä oon taas löytänyt elämään, ja mä oon nyt niin kuin vahvasti. Mä oon hyvä työssäni, mitä mä teen tällä hetkellä. Mä oon Kittiläs kultakaivoksella hommissa. Ja sitten elämä on niin kuin tasaantunut tosi paljon ja mulla olisi suunnitelmissa nyt tuossa ensi keväällä hakia kouluuhinkin. Että nyt ton sodan jälkeen, ennen sotaa sitä katteli aina vaan, niin kuin, ei kattonut nenäänsä pitemmälle, mutta nyt sitä niin kuin miettii paljon pitemmälle tulevaisuuteenkin. Ja se oli sellainen, se sodassa käyminen, niin se toi sellaisen sisäisen rauhan itselleen. Sitten kuitenkin elämää. Joo, kyllä se varmasti muokkas, kasvatti sua ihmisenä loppuelämäksi. Jäikö sieltä paljon sitten traumoja tai semmoisia huonoja yöunia? Sä sanoit, että saat rauhan siihen, että se kuulostaa vaan, että on niin kuin, mitä Amerikassa esimerkiksi, niin enemmän sotaveteraaneja kuolee itsemurhin Amerikassa kuin itse sodassa, kun ne masentuu ja saat ton kierteen. Niin sä taas vaikutat. No sä sanoit, että sulla on se vuoden masennus tai tunnetila, mutta nyt sä vaikutat tosi hymyilevälle, iloiselle koko tämän meidän keskustelun ajan. Ja sanoit, että sä sanot rauhan tolle jutulle, niin jäikö sulla mitään semmosia niin kuin traumoja siitä, vaikka sieltä, niin kuin, mitä sä näitä koit? No ei mulle, että kyllä mä joskus näen painajaisia. Painajaisia näen joskus, mutta ne on aika sellaisia, niin kuin, niistä mä selviän tosi hyvin ja mä kyllä nukun niin kuin, tosi hyvin, jos pitää niin kuin yhteenveto vetää, niin nukun todella levollisesti ja oon pirteä. Ja, niin, mä uskon, että mä oon välttynyt näiltä traumoilta, mitä niin kuin paljon joillakin Amerikan sotilailla on se, että mä niin kuin olin vapaaehtoisena siellä. Ja mä uskon, että mä niin kuin jotenkin tuolla pääkopassani niin kun tiedostin sen, että mä asennuin siihen silleen, että tämä on mun työ. Ja työasiat ei saa sitten enää kummitella, kun päästään kotiin. Että mä en tiedä, miten mä sen tein, mutta jotenkin mä siinä onnistuin silleen, että mä en ole palannut sieltä pois ihmisrauniona, vaan mä oon oma itteni ehkä jopa vähän parempi, mitä ennen kuin lähdin sinne. Varmasti kehityt niin kuin psyykkisesti, haasteet ja stressinsietokyky ja johtamiskyky ja sait koulutuskokemusta myös, ja tuohon oikein aika monen CV kyllä kuitenkin, että sä oot niin erikoisjoukkojen toiminnan alaisuudessa ollut tälleen, että ei se ole ihan mikään pikku juttu. Kyllä. Varmasti tosi monissa paikoissa haastatteluissa tuota tullaan arvostamaan. Näit sä ja tunsit sä, koit sä paljon sellaista sotapropagandaa puoli ja toisin, huhuja kaikesta, mitä on tapahtunut tai missä vihollinen menee ja mitä sieltä on mahdollisesti tulossa, tai huuteliko ne sieltä rajan toiselta puolelta jotain, lähettikö ne lehtilappuja tai tämmöistä, havaitsit sellaista?
Mä uskon, että se suurin propaganda käytiin tuolla niin kuin somemaailmassa. Et ne lehtilaput on varmaan siirtynyt tuonne TikTokiin ja Instagramiin ja sitten Telegramiin, mitä siellä kaikki niin kuin käyttää tosi paljon. Ja sitten niin, totta kai huhuja oli aina liikkeellä, mutta ne on, niihin pitää aina vähän ottaa siitä niin kuin sellainen pieni pala ja päästään loput sitten niin kuin toisesta korvasta ulos. Että totta kai varuillaan pitää olla, mutta huhuihin ei kannata oikein missään elämäntilanteessa tai vaiheessa luottaa tai kuunnella niitä liikaa. Joo. Kun teillä oli niitä sotilasvankeja, niin kohtelitteko te niitä tosi hyvin? Vai miten oliko, huomasit sä, että oliko siellä niinku joku vähän räkin niiden päälle, vai oliko siellä, hei, tuossa röökeltä, palaks rööki, tai oliko niillä niinku inhimillisessä kohtelu, vai oliko tämä, ja nyt ampui mun parhaan kaverin tuossa äsken, niin fuck that guy, niinku, miten te kohtelitte, miten no, sä näet yleisesti siellä? Se, meidän kohtelu oli ihan sellaista, että me kohdeltiin niin kuin vankia vähän niin kuin pakettia, koska se ei ollut kauaa meidän hallussa koskaan. Että meidän tehtävänä oli niin kuljettaa se, kun me saatiin se vanki, niin kuljettaa se niin kuin sitten niille meidän joukoille tai meidän minkä joukkojen alaisuudessa me ollaan, niin sen joukon niin kuin esihenkilölle. Ja siellä sitten se vaihteli tosi paljon, riippu minkälaista se porukka oli. Että jos ne oli ollut kauan aikaa niin kuin sodassa ja rintamalla, niin ne niin kuin kohteli niitä vankia justiin tälleen, että hei, palaako rööki, ja silleen kohteliaasti. Mutta sitten oli tällaista vähän huligaaniporukkaa, joka saattoi niin kuin ihan rankasti vaan, että näin annettiin siitä niin porukalle vanki, niin se pahoin pideltiin henkihieveriin siihen sitten. Että tosi vaihtelevaa taas. Joo. No, vaikea varmasti niin kuin, tai voisi kuvitella, että tuommoisissa ääriolosuhteissa, missä ne tunnetilat on niin järkyttäviä, niin niitä on välillä vaikea kontrolloida niitä omia tunteita, on sitten suru, viha, niin oliko sinulla tällaisia tilanteita siellä tehtävissä, jossa sä tunsit, niin kuin, että viha valtaisi, et pystynyt enää ajatella, tai suru valtaisi, että kaveri lähti siitä, vai pystyt se koko ajan pysyä, pitää sen pään kasassa siinä, hoitaa sen tehtävän ammattimaisesti ja sitten jälkeenpäin miettii niitä asioita. Oliko sinulla sellaisia tilanteita, että niin muistat, että tuossa niin ei ollut ok? No mulla oli yksi sellainen tilanne, että kun tyhjättiin juoksuhautaa ja meitä oli niin kuin kolmen porukka siinä, että me mentiin sellaisessa possujunassa. Ja miten me oltiin aiemmin toimittu, oli se, että se keskellä oli vaihtaa aina granaatin kulman taakse ja ykkösmies menee niin kuin käännöksen ja putsaa sen verran, mitä on putsattavaa. No, sittenhän se syslinki menee silleen, että se aina vaihtuu se ykkösmies. Mutta mä olin sitten siinä ykkösmiehenä ja mä en suostunut niin kuin lähtemään. Mä halusin vaan painaa koko aikaa niin kuin eteenpäin ja eteenpäin. Ja niin kuin mulla oli se fiilis, että mä haluan viedä nyt haudanlevoon niin monta kuin mahdollista. Ja tätä edeltävänä niin kuin tehtävällä niin oli niin kuin läheinen kaveri kuollut. Et mut valtasi silloin sellainen raivo ja sellainen takaisinmaksun halu. Että sitten niin muthan piti niin kuin repiä sitten siitä etupuolelta, että mä lopetin vasta melkein sitten sen omatahtoisesti, kun mä huomasin, että mulla rupeaa panokset loppumaan. Että se on ainut sellainen kerta, mikä on jäänyt mieleen, kun on omat hermot pettänyt, ja se on niin kuin sinänsä vähän hävettävää, että mä niin kuin oman tunnetilani takia niin kuin mä asetin sen koko ne mun kaksi kaveriakin niin kuin vaaraan siinä. Että miten sä sitten vaaraat? Mä en ymmärrä, miksi ne oli vaarassa. No, koska se on, kun yksi partion niin kuin yksi henkilö partiosta, jossa on epävakaa, niin siitä saattaa tapahtua joku virheliike, mikä niin kuin asettaa sitten sen koko porukan niin kuin vaaraan. Mutta sanoisin mä väärässä, mutta mä luulen, että mä näkisin niin, että partion eka mies, joka menee sinne kanaa, niin eikö silloin kaikista riskiä ole tehtävällä, että sä tavallaan suojelit. Mä vaan ajattelin taas, että sä niin kuin suojelit niitä muuta, että sä hoidit hommaa ja sä onnistuit siinä vielä.
Kyllä, mutta sitten esimerkiksi siinä olisi voinut käydä silleen, että mä olisin saanut osumaan ja sitten mua olisi ruvettu siitä, niin kun mä olisin saattanut tehdä jonkun virheliikkeen ja saada osuman. Ja sitten kun mua olisi lähdetty siitä niin kun pelastamaan tai evakoimaan, niin sitten kahdelle muullekin olisi voinut käydä huonosti. Että kun se juttu on silleen, että se on sovittu, että se toimitaan, että se vaihtuu se nokkamies ja mä en kunnioittanut sitä sääntöä, niin se jo itsessään on, että tuolla tuo sota on vähän sellainen paikka, että siellä ei saa ruveta niin kuin sooloilemaan. Okei. Mihin sä uskot nyt tämän sodan etenevän tai päättyvän? Onko tämä päättymässä sota sun veikkausten tai uskomusten puolesta, tai onko syttymässä niin kuin ihan kolmas maailmansota nyt? Mitä tässä tulee tapahtumaan? Miten sä veikkaat? No, mä en voi oikein ottaa kantaa muuta kuin tuohon Ukrainan tilanteeseen, että mä vähän pahoin pelkään, että se vaan jämähtää tuohon ja se saattaa muuttua niin kuin sellaiseksi, saattaa tulla rauha, mutta että se tilanne on sellainen räjähdysherkkä. Ja en usko, että nämä alueet, mitkä Venäjä on vallannut itselleen ja julistanut itselleen, niin mä uskon, että Ukraina ei niitä enää tule saamaan takaisin. Että se on se tilanne ja sen takia niin kuin tilanne jatkuu pitkään sellaisena tulenarkana. Oliko Ukraina vähän niin kuin koko ajan altavastaavana siinä ja hävisittekö te enemmän siinä niitä alueita vai miltä sinusta tuntuu, että oletteko se nyt voittamassa vai häviämässä sitä teidän sotaa? Kyllä se on aika sellaista tasapaksua, että siinä, niin kuin, siinä tulee molemmin puolin, niin siinä tulee niin kuin onnistumisia. Että, mutta se sodankäyntikin on tällä hetkellä sitä, että on joku asutusalue, mistä taistellaan, niin ekaksi siellä on esimerkiksi ukrainalaiset joukot ja venäläiset ampuu sinne tykistötulta ja sen jälkeen ukrainalaiset perääntyy ja venäläiset tulee sinne ja lyö asemiin. Sen jälkeen ukrainalaiset ampuu tykistötulta, venäläiset perääntyy ja ukrainalaiset tulee ja jämähtää sinne asemiin. Siinä ei ole oikein, niin kuin, se on tällaista kulutussotaa. Ton takia se ei etene oikein. Siellä ei oikein tehdä isoja peliliikkeitä minkään suhteen, vaan se on tuollaista tälleen maalaiskielellä sanottua puuhastelua, se sotiminen mun mielestä tällä hetkellä. Kuulostaa myös aika kalliille, että jos ammutaan vaan niinku... Joo, kyllä. Sitä se myös on. Sitä se myös on. Käytittekö te paljon vihollisen sotakalustoa, että otitteko niinku aseita haltuun niiltä ja granaatit aina mukaan? Niin kuin te sanoitte, että ette lipastanut niitä, mutta entäs niin sotakalusto, niin tuliko se mukaan sitten? Kyllä, jos granaattia löytyi, niin sitä otettiin. Mutta ei me niin kuin itse, yleensäkin jos tyhjättiin joku niin kuin tällainen asutuskeskus tai kylä, ja jos sieltä löytyi joku ammusvarasto, niin kyllä me saatettiin siitä niin kuin granaattia ottaa omaan liiviin, mutta niin kuin, kyllä me jätettiin loput sitten niin kuin näille huoltojoukolle, jotka tulee meidän jälkeen sinne vielä ja justiin ottaa tällaiset ampumamateriaalit ja mitä muuta sieltä nyt löytyykään, niin talteen. Kuinka paljon, mä itse olen huoltojoukoissa, katso, niin, kuinka paljon huolto teillä pelasi, kuinka paljon te luotitte siihen, oliko se luotettava tukipillari vai oliko se tosi paljon itseksenne ja hoiditte itse omat ruokailut ja... Kyllä me oltiin niin kuin, tosi paljon itseksemme, että me loppujen lopuksi me niin kuin välteltiinkin aika paljon niin kuin ukrainalaisia joukkoja, ettei tulisi mitään niin kuin blue on blue-tilannetta. Että me oltiin aika paljon niin kuin niin sanotusti omissa oloissa ja hoidettiin ne omat hommat. Ja me ei esimerkiksi oikein niin kuin käytetty näitä teippejäkään, koska ne pilaa niin kuin sen meidän maastokuvion ja sen maaston piiloutumisen. Että sitten jos meidän oli tarve päästä johonkin, missä oli ukrainalaisia joukkoja lähellä, niin sitten vasta teipattiin itsemme, että joo, ne näkee, että ollaan niin kuin ihan samalla puolella. Oliko ikinä sellaista friendly firea käynyt, että vaikka ne onkin omia tai tuli, saatteko se itse kuulaa päällä jostain? Joo, kyllä meitä muutaman kerran yritti omat ampua, mutta meillä oli sitten... Oli yksi, se oli niin kuin Israelin amerikkalainen ja
oliko sen isovanhemmat sitten niin kuin Ukrainasta, niin se puhui ihan täydellistä niin kuin Venäjää ja Ukrainaa, niin se toimi meillä tulkkina, että selvittiin säikähdyksellä sellaisista tilanteista. Joo. Mitä sä sanoisit ihmisille, jotka miettii, vaikka nyt tämän lähetyksen kuunneltua, että hän halusi lähteä vapaaehtoissotilaaksi tai herää tämmöisiä aatteita, niin onko sulla näille ihmisille jotain sanottavaa? No siihen pitää varautua, että mä oon sanonut, että niin kun, jos sä oot ok senkaan, että rynnäkkökivääri on niin kun, tärkeämpi kuin sun henki, niin siihen pitää varautua ja sitten siihen, että se sota, mitä siellä käydään, niin se ei ole yhtään mitään sellaista, mitä sä voisit kuvitella. Että mä uskon, että se tulee olemaan enemmän pettymys kuin sellainen hyvä fiilis, kokemus, koska se on sitä asemasotaa ja kulutussotaa tällä hetkellä. Ja todennäköisin homma, mitä sä sinne meet tekemään, on se, että sä makaat kuses ja paskassa poterossa ja ootat, että osuu granaatti kohdalle. Ei kuulosta ihan herkulta. Mutta ei, mutta tietysti jokainen aikuinen ihminen tekee, mitä elämällänsä haluaa. Että, mutta nämä on mun vinkit sellaiselle, joka sinne lähtöä suunnittelee. Näetkö sä sitä vielä todennäköisenä, että sä itse lähdet Ukrainaan tai johonkin muuhun Suomen ulkopuolella olevaan sotaan samoihin tehtäviin? En näe, että Ukrainaan lähtisin. Niin, kyllä se on nyt mun osalta. Se Ukraina on nähty ja koettu ja mä oon antanut sinne nyt oman panokseni ja toivottavasti niin kuin siitä oli jotain hyötyä, että jos ei ollut, niin eihän sille sitten voi mitään, mutta itse olen tyytyväinen siihen, mitä tein. Mites muut ihmiset siellä, ketkä lähti vaikka sen aikana, kun sä olit siellä, niin millaisia motiiveja heillä oli tai syitä niin kuin lähteä sieltä pois sieltä joukoista, että oliko joku rankka tehtävä tai tunsko ne vaan, että nyt mä oon tehnyt osuuteni tähän tai lähtikö siellä paljon loukkaantumisten myötä sitten, että no eiköhän täällä tässä kun jalka menee, että millaisia motiiveja ihmisillä oli, että miksi ne lähti sieltä niin kuin vapaaehtoishommasta pois? Ei sitä oikein koskaan käyty läpi, että joku ilmoitti, että hän nyt lähtee ja sitä ei puitu sen enempää. Ei me haluttu, että kukaan tuntee, niin kuin, että ei me ruvettu kysyä, että miksi sä lähdet tai miksi. Että yleensä se meni silleen, että joku, joka lähti, hän ilmoitti, että hänelle riitti. Hän lähtee nyt takaisin Suomeen ja me kaikki tuettiin sitä ja autettiin niin kuin hommaamaan joku kyyti, että millä pääsee pois tai vastaavaa. Että sitä lähtöä enemmän niin kuin tuettiin ihan täysin. Jos joku oli sitä mieltä, että hän haluaa nyt lähteä, niin siinä ei ollut mitään ongelmaa ja pääsi lähtemään ja vielä autettiinkin siinä. Miten, kun sä palasit Suomeen, niin miten sun läheiset otti sut vastaan sitten? No ilolla tietysti, että kyllähän se oli niin kuin varsinkin sisaruksille ja äiteille ja iskälle ja isovanhemmille ja kaikille lähisukulaisille, niin se oli silloin kova paikka, kun mä lähdin sinne. Mutta kyllä ne oli onnellisia, kun mä, totta kai ne oli onnellisia, kun mä tulin pois sieltä. Ja ne oli yksi syy, minkä takia mä tulin pois sieltä. Että ne oli vuoden verran mua tukenut tuossa, mitä mä tein. Ja ne ei ollut kertaakaan pyytänyt mua, että tuu pois sieltä. Vaan ne oli tukenut mua aina, kun oltiin oltu yhteydessä. Niin sen vuoden jälkeen niin mä päätin, että nyt ne saa hengähtää, että ne on nyt vuoden pidättänyt hengitystä mun puolesta, että nyt pitää ajatella muita ja lähteä kotia niittenkin takia. No niin, hienoa. Hei, Topi, jos olisi vielä jotain vapaata sanaa ihmisille, kuuntelijoille, elämän ohjeita, viisauksia, niin ole hyvä, kerro, mitä sydämellä tuntuu nyt. Tässä on kumminkin varmasti aika monta ihmistä tulee tämän kuulemaan. Niin. Ei oikein muuta neuvoa kuin että se, että
mitä elämässä ikinä tapahtuukaan, niin kaikesta selviää ja se, että onko hyvä vai huono päivä, niin se on ihan täysin omasta asenteesta kiinni. No niin, mahtavaa. Ja ei saa jäädä tuleen makaamaan. Joo, sitä ei saa tehdä, kaveria ei jätetä. Hei, rakkaat kuuntelijat, jos tykkäsit Topista tai tykkäät ylipäätään näistä original casteista, niin jos satut joskus napaamaan Topin jossain, niin käy tarjoamassa lämmintä kättä ja tarjoa Topille kahvi tai pulla tai kalja jossain tiskillä, jos tämmöinen mahdollisuus on. Ihan vaikka meikäläisenkin puolesta, kun meikäläinen ei sinne Suomeen pääse nyt. Ja kiitoksia Topille, kun tulit kertomaan sun tarinan meille. Varmasti kaikki kuuntelijat saa tietyllä tapaa erilaista perspektiiviä omaa elämää ja ehkä tuohon koko Ukraina sotaankin ja mahdollisesti vähän sitä alkaa ymmärtää, että hei, se sota saattaa levitä tännekin jossain vaiheessa, never know, että vähän niin kuin pää pois omasta persestä ja näkee vähän millaista myös muualla päin maailmaa on, että ei ehkä valita enää niistä pienistä ongelmista omassa arkisessa elämässä kolmannen maailman ongelmia niin sanotusti. No niin, kiitoksia. Naiset herrat, Topi Huhtala. Kiitos.